Olen kirjoittanut romaanin nimeltä Mitä onni on? On suoranainen ihme, ettei samannimistä kirjaa ole aikaisemmin julkaistu. Kaikki muut yhdistelmät, joissa sana onni esiintyy, on jo käytetty. Kuten onko onni mopo, onni on kuolla Irlannissa, onni matemaattisena probleemana. Onnen oppaita on viimeisen 10 vuoden aikana julkaistu enemmän kuin sitä ennen yhteensä. Naistenlehdissä on nykyään juttu onnesta joka toinen viikko. Ja kaikki tämä siitä huolimatta, että filosofi jo 100 vuotta sitten sanoi, kysy itseltäsi, oletko onnellinen ja lakkaat olemasta. Filosofi oli oikeassa. Minulla on siitä karvaita kokemuksia. Lähtötilanne on siis hyvin omakohtainen. 40-vuotias mieskirjailija alkaa tutkia, mitä onni on. Onneksi kirjassa on myös mielenkiintoisia hahmoja. Oma suosikkini on Jorma, joka johtaa 20 naisen onnellista ekoyhteisöä Luhangassa. Palaan vielä kirjan nimeen, Mitä onni on. Kun nimestä oli päätetty, muistin välittömästi äidinkielen opettajani, joka tolkutti meille, että jos otsikossa on kysymys, siihen pitää antaa jutussa vastaus. Opettaja hyvä, minulla ei ole vastausta. Jos minulla olisi, olisin kirjoittanut onnen oppaan. Tämä romaani on kirjoitettu huviksi ja lohduksi kaikille niille, jotka vielä miettii, että mitä se onni on. Ja että noinkohan sitäkin tässä pitäisi vielä ruveta harrastamaan.